Se on moro ja tervetuloa jälleen Terrarian pariin. Viimeksi vissiin viimeisteltiin pääasiassa toi dungeonin tutkiminen ja vaikka tää jakso nyt tuleekin ajallaan, niin sen jälkeen on oikeastaan kulunut. Sen jälkeen on oikeastaan kulunut oikeeta aikaa. Yli 2 viikkoa, koska mä laitoin mun kuulokkeet hajos silloin edellisen jakson. Tai itse asiassa siitä pari jaksoa aikaisemmin. Sen takia, tai siis mä nauhoitin siinä. Mun headsetti hajos, mulla ei siis ollut mikrofonia ollenkaan, eikä kuulokkeita. Niin mä nauhoitin siinä niillä rikkinäisillä muutamat jaksot talteen pariksi viikoksi. Ja sitten takuusta lähti tulemaan uudet, siinä kesti 2 viikkoa, että mä saan uudet kuulokkeet, niin tässä nyt on oikeeta aikaa kulunut aika kauan, vaikka tää tuleekin ajallaan. Joten tässä on tapahtunut aika paljon välissä, mä en tehnyt, tietysti progressissa mennyt eteenpäin, mutta mä oon kuluttanut aikaa niin tekemällä kaikkea turhaa ja vähemmän turhaa. Esimerkiksi mä valasin noita luolia ja sieltä tippui tämmönen Godly Cascade, joka ilmeisesti Skeletronin jälkeen, sen jälkeen kun on tappunut Skeletronin, niin voi tippua melkein miltä vaan mobilta tuolla maan alla. Sitten Party Girl on muuttanut tänne, koska meillä on nyt näitä NPC:itä tarpeeksi. Pitää vissi olla kaikki pre-hard mode, eli ennen hard modea saatavat NPC:t ennen kuin tää muuttaa. Ja sitten tällä on aika... Tää ei muuta ihan yhtä helposti kuin noin muut, vaan se on joku random chance. Se myy kaikenlaista party-kamaa. Ja sit mä lupasin kans katsoa, että mitä tää mekaanikko myy, ja varmaan on se katso tätäkään. No tää myy näitä familiar-kamoja ja jotain muutakin. Ja sitten tiettyynä kuun vaiheena se myy kans jotain eri kamoja. Mutta sitten meillä on mekaanikko, joka myy tietysti wrenchit, eri väriset wirecutterit, jotka mulla on täällä. Mä lähden näiden kanssa aina luolailemaan. Näitä kun pitää kädessä, niin saa ilmaiseksi näitä wireja, koska ne maksaa aika paljon. Ne maksaa 5 silveriä chibalen, niin jos tuolta luolasta löytää 999, niin se on aika paljon rahaa. Ja sitten kaikkia pressure plateja ja booster trackeja. Mitä en ole kokeillut vielä. Ja sitten actuatoreita, joilla voi toglettaa näitä. Ja joku mechanical ruler, josta mä en tiedä yhtään mitä se tekee. Okei, se tekee tommosen tähtäimen kanssa. Koska täällähän on myös... jos liikkuu, niin se katoo. Täällähän myy joku muukin. Kukahan se oli? Oletko se sinä? Tää myy tämmösen perusruulerin. No, tää toimii nykyään tälleen. No, tää on aika kätevä itse asiassa. Tai no. Kätevä, mutta... Mielenkiintoista. Mutta anyways, sit mä oon muun muassa... Mitäs muuta mä oon tehnyt? Tänne on saattanut tulla jotain uusia kamoja. No, Jungle Rose, ei oo kovin ihmeellinen. Slime-pyssy, tää tippui, tää on siltä King Slimeilta droppi. Bossi droppi. Ei tee mitään. Squirts harmless stream off. Ei osaa puhua. Stream off. Jaada. Tossa on jotain bossitrofia. Sitten on Code One, tää se Travelin Merchantti myy tätä jonkun tietyn bossin jälkeen. En muista minkä bossin jälkeen. Mutta tää on aika hyvä upgrade, tää Godly Cascade, tai siis Cascade itse asiassa. On aika hyvä upgrade tohon meidän vanhaa, joka oli siis toi nähden. Niin, sit tommonen jojo löytyy varmaan muuten tuolta, jojo. Tonne onki löytyy tuolta viidekosta. Fiberglass Fishing Pole. Se löytyy sieltä arkusta. Mutta aika huono. Siinä ei ollut paljon fishing poweria. Ei paljon fishing poweria siinä.
En tiedä, kun sanotaan Mirror, niin näyttänyt Ice Mirror on sama kuin se Magic Mirror. Mut se on vaan... jäinen. Jääteemainen. Mitäs muuta? Sitten me saatiin tässä välissä... tai mä sain tässä välissä... me! Sain tässä välissä 300 subia kasaan. Mä ajattelin, että vois vaikka yrittää tällä kertaa tehdä jotain spesiaalia sitä varten. Mitä tuliko sitä mitään järkevää, mutta tsekataan mitä mä pääsin. Ei täällä myydä tää mitään jännä. No niin, tästä lähtee. Tan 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 tan. Oh yeah! 300 subia. No, sitten tää oli kans jännä, jos muistatte sen meteoriitin, joka tippui silloin, niin arvakkaapas mihinkä se tippui. Jos katsoo tätä karttaa, niin... tai silleen... äkkiseltään, jos juoksee, jos vaan esimerkiksi juoksee tästä ylitten, niin sitä ei löydä. Mutta tota noin, niin... se on mennyt suoraan tästä kolosta alas. Siis miten ihmeessä se on voinut osua tähän? Onko se niinku oikeesti... onko siinä algoritmissa joku semmonen, että se jotenkin sattui suosiin tätä, kun toi oli jotenkin alempana tai jotain, mutta niinku... se meteori on osunut tähän koloon, josta me silloin yritettiin etsiä, että löytyisikö täältä toi... tää shrine, mutta ei löytynyt silloin. Ihan älytöntä. Mutta siellä se on. Ja antaa olla, koska jos mä kaivan sen pois, niin sitten tippuu taas uusi meteori todennäköisesti. Sitten mä väsäsin kans pari tämmöstä pääasiassa, aluksi mä tein pääasiassa nää vaan niinku laboratorioiks. Sitten mä oon testailla eri juttuja. Elikkä siis mulla on tämmösiä taas tämmösiä laatikoita, mitä mulla oli silloin. Tai niinku mobifarmi. Mä kaivoin tän pääasiassa siis, jos... en tiedä, tiedättekö te mitenkä mobispawnit toimii, mutta tota... kun tekee tarpeeksi ison tämmösen alueen, niin tässä niinkun... mitenköhän mä... se on vaikea, kun mulla ei ole tässä mitään, mihin mä voisin piirtää, mutta... tavallaan täällä ylhäällä on semmonen... mä näytän sen täältä itseasiassa. Mulla on täällä... tänne mä kaivoin vähän isomman alueen. Tää on täällä meidän basin alla. Mulla oli vähän tylsää, niin... mutta tavallaan, jos mä seison tossa, niin... tästä minecart-trackista tähän minecart-trackiin... toi pieni alue tossa on semmonen, missä ne voi seisoo. Ja sitten koko tän ympäri menee semmonen kaistalle sitä. Täällä on samalla lailla ton ja ton minecart-trackin välissä. On semmonen pieni alue, mihin voi... mistä se niinku randomilla valitsee alue, vaikka jonkun tietyn... palikan, mihinkä se spawnaa mobeja. Ja sit se... kun se löytää sieltä jonkun random paikan, sanotaan vaikka ton, kliks, niin sit se lähtee kattoon siitä alaspäin, niin kauan kun tulee tyhjää. Sit kun se osuu ensimmäiseen solid blockiin, töks tohon, niin se kattoo, että voiko siihen spawnata. Ja ainut syy, milloinka se ei voi spawnata, on jos siinä on laavaa. Jotenka mulla on täällä tommonen pieni kerros laavaa, joka estää, että niitä ei spawnaa. Ja jos mä teen tämmösen tyhjän alueen, jonka pohjalla on laavaa, niin silloin tänne ei voi spawnata yhtään mobeja, ja mä voin testailla eri juttuja. Et jos mä esimerkiksi laitan yhden blokin johonkin, niin voin testata, että spawnaako siihen mobi vai ei. Sillä mä pystyn justiinsa testailemaan nää, että jos mä laitan tänne muutaman blokin tälläin siltaa, nostan sitä aina yhden ylöspäin, niin missä kohtaa siihen pystyy spawnaamaan mobeja, ja missä kohtaa se lopettaa taas, että siihen ei voi spawnata mobeja. Mä testailin semmoista. Mutta sitten mä innostuinkin keräämään näitä bannereita. Joten mulla on täällä kaiken maailman bannereita. Tän paikan tänne mä tein alun perin sen takia, koska tänne tulee näitä goblin scoutteja. Itse asiassa mä en halunnut näitä bannereiden takia, vaan tän Tattered Clothesin takia. Mut kyllä mä sitten otin bannerinkin sitä loppujen lopuksi. Ja sitten koska tää on maan pinnalla, niin mä tein tänne myös tommosen mushroom biomin. Koska nää ennen hardmodeja nää mushroom mobit spawnaa ainoastaan, jos tää on maan päällä tää mushroom biomi. Ja nää on itse asiassa aika tota koviksia. No toi ei tee paljon mitään damagea. Mut esimerkiksi noi ladybugit tekee mulle jotain 100 damagea.
mä kuolen niinku 4 hitistä niille. Ne on aika koviksia. Mutta toisaalta tässä nyt ei ole niin paha, kun ne ei pääse mun lähelle tässä farmissa. Oho, melkein hukkasin ton Spore Zombie Banneri. Mutta tää on tosiaan... Tässä mä keräsin noi 3 banneria. Näistä tyypeistä toki aika kovis silloin 460 HP. Ja esimerkiksi nää amparit tekee siihen vain yhtä damagea. Ja sitten taas täällä mun tuolla alempana maan alla, niin mä keräsin kaikenlaisia muita. Tässä näkyy mitä kaikkia bindereita on nyt kertynyt. Esimerkiksi Nymph oli aika hankala saada, koska se oli suht harvinainen spawni. Sitten tässä on noin 3 eri beetleä. Tintintii. Bunny on sattunut tulee randomisti jostain. Tossa on toi Medusa banneri ja kaikenlaisia. Aini jo hittänyt, mä en sattunut enää tuon. Niin tää on nyt tämmönen. Täällä mulla sitten taas on tota junglea tuolla. Nää eri mobit spawnaa aika lailla erilaisissa olosuhteissa. Esimerkiksi noihän, jos on yksikin toinen marmoriblokki ruudulla jossain, niin ne spawnaa heti noita. Ja sit myöskin jos sulla esimerkiksi tarpeeksi, oliko se nyt 200 tai jotain tota Crimsonia tai sitä tätä, niin sit se spawnaa niitä. Ja sekin vähän vaihtelee esimerkiksi myös jungle batit, jos sulla on vähintään yksi jungle joku ruudulla, niin se alkaa heti spawnaamaan lepakoita. Mut sitten taas suurin osa näistä muista jungle mobeista, itse asiassa slimeit spawnaa kans hyvä paikka. Mut suurin osa näistä muista mobeista vaatii sen, että se itse blokki, mille ne loppujen lopuksi aikoo spawnata, on sitä tiettyä blokkia. Et se vähän vaihtelee. Junglessa se on tollain. Mushroom biomissa se on samalla tavalla, että se blokki, mille ne haluaa spawnata, täytyy olla tuota mushroom biomia, niin sit se toimii. Se ei riitä, että toi tausta vaihtuu, vaan se itse blokki täytyy olla kans sitä. Ja sitten taas esimerkiksi jääbiomi taas toimii kans silleen, että sulla täytyy vaan olla jäätä ruudulla. Se ei ole väliä, vaikka spawnaako ne jäälle vai ei. Mutta ne löytyy wikistä, tai sitten niitä voi testailla, että miten ne spawnaa. Jos rakentaa tämmösen ison alueen, niin sitten voi helposti erotella sen, että missä tietyssä tilanteessa niitä spawnaa. Sitten mä jätin nyt tän jungle-jutun tähän, koska mulla näkyy täällä itse asiassa pari achievementtiäkin jo ehtinyt saamaan. Mulla on esimerkiksi... mitähän täällä on uusia? Funky Town me saatiin silloin viimeksi, tuo Orbit Kill Team, sekin me on varmaan saatu. Mutta ainakin tää Kill Dr. Bones on uusi. Dr. Bones on kans jungle biomissa spawnaama ja se on tosi harvinainen, se on vielä harvinaisempi kuin Pinki. Se on joku 1/500 tai jotain, mitä se spawnaa, jotenka mun täytyis keskimäärin 25,000 mobia tappaa ennen kuin mä saan bannerin tolle Dr. Bonesille, että en mä tiedä viittinkö mä kerrota. Toinen minkä mä sain oli toi... Toinen achievementti minkä mä sain oli toi... Not the bees. Löytyisköhän se täältä? Not the bees. Tossa. Not the bees. Fire a beacon while wearing a full set of bee armor. Sen mä sain taas ihan vahingossa. Mä en tiedä miten mä en ollut onnistunut saamaan sitä vielä aikaisemmin, mutta mä yritin olla saamatta sitä nyt ennen kuin mä nauhoitan tän videon, mutta sen tosiaan saa kun pistää nää bee-armorit päälle ja sitä ammuskelee tällä. Siinä tulee Not the Bees achievement. Tänne on kans kertynyt näitä jotain armoreita. Esimerkiksi nää Ancient Cobalt armorit tippuu sieltä. Ja tossa on Ancient muita noita armoreita ja bossimaskeja, skulli. Toinen sen Dr. Bonesin hattu, se tippuu vissiin 100% chanceilla ainakin expert-modessa. Mineri-setti, Eskimo-setti. T-
Tää oli kans hauska kokeilu. Mä kokeilin, että jos mä spawnaan näitä kaloja, että voiks mä napata niitä. Ja joo, okei, mä voin napata niitä. Mä saan niitä aika nopeeseen tahtiin tälläin. Tästä kun kerää pari stackiäkin näitä. Tai niinku pitää vain tätä pohjassa tässä. Sitä jättää pois. Tää muuten, jos sattuu tulee Blood Moon, niin tässä käy aika pahasti, koska tässä on tietty, näitä ei voi tulla tiettyä määrää enempää. Se on maksimi vissiin 3. Joo, maksimi on 3, paljon kuin näitä voi olla kerralla. Paitsi sitten jos ne tippuu tänne alas, niin sitten niitä voisi spawnata joku 6 tai mä en muista paljon se oli. Joku määrä kuitenkin. Mut sitten, jos tulee Blood Moon, niin se ei katokaan, ne muuttuu heti ne kalat Corrupt Goldfishiksi. Ja se ei kato enää sitä rajaa, joten niitä tulee vaan niinku ihan älytön määrä. Mä en tiedä, onko se maksimiraja sit joku 200 NPC:tä yhteensä tai joku tämmönen. Ne tulee ihan hitosti. Ja ne Corrupt Goldfishit on aika pahoja vastuksia niistä, et pääsee edes sammuttaa noita näitä. Mulle kävi silleen, kun mä yritin testaa tätä, mutta näistä saa aika hyvin rahaa. 5 goldia tosta. Kohtuu hyvä rahan keruu sydeemi. Varmaan on parempiakin, mutta vahingossa huomasin tollasen. Mä en tiedä näytyks mä tätä vielä, mutta mä kokeilin kans vähän laajentaa tätä mun farmia tässä nyt. Mä laitoin jokaiselle eri kukalle. Tossa on Blinkroot Planteria, Daybloom Planteria, Moonglow Planteria, Waterleaf, Frost. Vai mikä se nyt olikaan, en mistä mikä mun nimi on. Ja sitten Deathweed. Ja tää on itse asiassa, tää viimeinen on kans Deathweedia, koska Firebloom Planteria ei saa aina kun me tapetaan Wall of Flesh, jota mä en tietenkään ole vielä vittynyt tappaa, koska mä en nauhoitellut. Joten mä käytin tähän Corruption, toi violetti on toi Corruption Planteri, siis Deathweed Planteri. Ja tää alempi on Crimson Deathweed Planteri. Mutta se sopii hyvin mun mielestä Firebloomille itse asiassa paremmin jopa kuin se Firebloomin oma. Fireblossomin oma. Mikä se on? Fireblossom. En mä muista sen nimen. Musta toi punainen sopii sillä aika hyvin. Sellaisia. Ei mitään kovin mullistavaa. En oo yrittänyt tehdä mitään. Tai olen yrittänyt olla tekemättä mitään liian jännää. Tommosen mä teen kans Diamond Robe, joka siis tehdään perussilkistä voi tehdä robea ja sitten laittaa siihen 10 diamondia, niin sit saa Diamond Robe, josta tulee 3 defense, increases maximum mana vai 80 reduces mana, josake vai blablabla. Tuo mä tein itseasiassa sen takia, koska jos sulla on tää päällä, niin on isompi chanssi, että toi Tim spawnaa, koska siinä oli joku semmonen, että jos tarvitset hattua, niin se spawnaa useammin, eli et saa tän dropin helpommin, jos sulla on rope, mutta ei hattua päässä. Ai niin, ja Demon Scythe tippu kans, kun mä valasin näitä luolia tuolla. Aika valasin jotain näitä luolia täällä, niin se pääsi näitä demoneita tuolla alhaalta. Jee! En mä nyt tiedä, onko tää niin mahtava. Tietysti jos on joku mobijoukko edessä, niin voi ampua tän sinne. Ei se tee niin huikea talma käy. Tästä voi katsoa paljon sinne depsi tosin. Tai täällä appailla toi. Nää oli mun 240. Tässä oli kansi vissiin ihan hyvä depsi. No jaa, en kai. Mutta sitten itse asiaan, mitäs me tehtäis vielä tänään. Sitä jaksokin alkaa kohta olemaan tässä, mutta yksi mitä voitais tehdä, mitä mä en oo tehnyt vielä, on tsekata näitä droppeja, koska mullahan mä muuten laitoin tänne näitä arkkuja. Täällä on overflow blocks, overflow metallit. Ja sit täällä on vaan jotain tämmösiä, niin mitä näistä voi tehdä? Me ei ole nimittäin näistä craftattu vielä mitään. Katsotaas. Crafting, mitäs vaineista voi. Amazon, siihen tarvis. Siihen tarvis mahogania, mitä mulla ei muuten oo. Olisko täällä sitä? Onhan täällä. Paljonhan sitä tarvii.
Olikohan se 8. Dun dun dun. Mennään sitä täällä, joten kysytään tuolta uudestaan. Amazon 8 Stingerit. Mulle ei itse asiassa noita Jungle Sporeja nytten käsillä. Onkohan mä kerännyt niitä yhtään? Kyllä mä nyt jonkun verran niitä on kerännyt, mutta kuinka paljon? Tuolla on jotain niitä. Nää voikin itse asiassa olla rajoittava tekijä, mä en tiedä pystynkö mä craftaan sitten. Amazonin saa craftattua, mutta haluanko vaan tänne craftata sitä? Tämä on ainakin haluan craftata, että se on vaan Blade of Grass. Koska se tarvitaan sitten siihen miekkaan joskus. Thorn Chakra. No, ehkä senkin voisi tehdä, mutta ei sitä tule käytetty. Ja noihin mulla taas ei varmaan ole varaa. No voidaan kokea. Nämähän oli vissiin ne taikakamat. Ja loppu kesken. Mutta ei hätää, koska mä olin luuttamassa niitä pari lisää. Voidaan kokeilla, mitä näistä saa settibonukseksi. Set bonus, 16% reduced mana usage. Joten noista saa kans ihan muksat. Niistä saa vissiin manaa kans. Joo, noista saa kans yhteensä 80. Joten noin vähän niinku tää diamond rope paitsi, että niistä saa lisäksi magic critti chancea lisää. That's nice. Nouseeko mun depsi tällä? No ei kyllä hirveästi. Mutta samapa tuo. Samapa tuo, en mä nyt tiedä tuleeko näitä käytettyä. Ehkä mä kokeilen joskus jotain magic gearia sitten kun on hard mode. Jotain parempaa hard mode gearia. Tää nyt on jo jokin piruuttaa. Okei sinne. Nii. Onks tässä edes mitään poisonia? Ei. Kai. Ei. Tai no, ei. Mä en tiedä, se näkyykö se edes tossa vaikka se nousi. Mutta tehtiin semmonen jojo. Mitäs sitten? Pitäskö yrittää vielä saada yksi achievementti tälle päivälle? Mä en kyllä varmaan onnistuu mitään, mutta kokeillaan. Itse asiassa, ennen kuin mennään, niin mun pitäis kyllä varmaan siirtää tää teleportti joskin lähemmästä. Tätä paikkaa, mutta olkoon. Otetaan täältä Endurance ja Iron Skin. Kulautetaan ne naamaan kohta. Olikohan mä tarvin jotain muuta? No, meni. Hassu kuva tuossa Endurance. Endurance. Katsotaan sitten. Oh shit, toi ei huono idea. Mennäs pois siitä. Katsotaan pääsenkö mä tänne ihan alas. Tää tois pelit on se Hellforge. Vitsillä, ohi mennä. Toi laava ei tapa. Itse mä en pääse tosta läpittää tosta. Jos mä kaivan tohon Hellstoneen, niin se vapauttaa laavaan. Ja tässä on vähän ahdas paikka. Mutta mä pääsen tolla huukilla sitä läpitte. Noni. Sitä smart cursori päälle ja oho. Tässä tulee taas tuota Hellstonea. Eihän tänne edes olisi hirveen vaikea niinku tulla mainaamaan tuota Hellstonea joskus. Ahaa! Rock bottom. The only way is up. Jee. Mä en edes tarvinnut olla ihan alhaan. Jännä. No, siinä oli päivän achievementti. Sellaista oli tällä kertaa. Tehtiin vähän recapia siitä, mitä on tapahtunut, mutta ensi kerralla varmaan sitten jotain muuta. Saan nyt nähdä. Ehkä mun pitää luovuttaa toi mun bannereiden keräysoperaatio ja vaan tappaa toi Wall of Flesh. Niin toikin tiputtaa laavaa, sepä mukava. Mutta mä ajattelin, että mä olisin
mä olisin tota, kerännyt näitä bannereita nyt ennen kuin Hard Mode alkaa, kun mä en varmaan saako niitä kaikkia. Ja kuinka vaikea ne on saada sitten, kun Hard Mode alkaa. Kuitenkin, tältä kertaa, morjes!